Ja sitten mennäänkin ihan suoraan asiaan. Eli tänään meillä on aiheena jääkairän terotus, mutta nyt vaan valitettavasti tasaisen yhdentyyppisen terän, eli tällaisen tasapohjaisen suoran irtoterän terottaminen. Tänään terotetaan tämä meikäläisen mökkikairan terä, eli tämä on siinä mielessä kätevää, että tässä on nämä irtopalaterät, ja mikä parasta, niin tämä on niin kuin toinen särmä näistä on suora, joka tekee tästä terottamisesta hyvin simppeliä. Terähän on tämän näköinen. Ja tämä on nyt tasan ensimmäinen kerta, kun tämä terotetaan. Tämä on nyt ollut tuossa kairassakin kyllä nyt 4 talvea. Meikäläinen on käytännössä ainut, joka siellä mökillä niin kuin jääkaudella käy. Ja mä poraan, koska pilkkimiehiä en ole, niin mä poraan oikeastaan vedenottoreiden, millä mä saan sitten saunan vedet. Ja tässähän on tosiaan tämä toinen puoli on sileä ja toisella puolella on niin kuin viiste. Ja nythän me tuosta nähdään, että se on jo aika ikävässä kunnossa. Ja täällä on itse asiassa oikeastaan molemmilla puolilla pikkusia taitoksia tuntee niin kuin sormeen. Mä ajattelin lähteä nyt silleen, että mä nyt ensiksi otan tämän suoran puolen tästä sileeksi, vähän niin kuin taltan taustaan ottaisi. Eli tätähän voi verrata oikeastaan niin kuin taltan terottamisen hyvin pitkälti. Mullahan tässä nyt niin, Shaptonin Rockstar-sarjan tonnikivi. Ja mä haluan nyt testata, että lähteekö tämä ihan suoraan tällä liikkeelle. Katsotaan nyt toi tausta tuosta ensiksi. Sieltä nyt lähtee kaikki ruosteet irti. Ei missään tapauksessa nyt mitään huippukovaa ole. Että niin se on niin kuin lähtee kyllä mahdollisesti ihan tällä. Vähän tahmaa jopa. Eli se on kyllä merkki siitä, että on pehmeähköä metallia. Selkeästi niin kuin tämä merkki tässä, että tulee tämmöistä vähän niin kuin voisi sanoa jopa öljymäistä tahmaa tähän. Kertoo hyvin pitkälti, että metalli on pehmeätä ja on sitten niin kuin helppo terottaa. Tämän ikävä puoli on vaan, että niin se niin kuin tässä terotusteho häviää hyvin pitkälti, eli joutuu vähän niin kuin lotraamaan veden kanssa sitten. Mutta nyt mä kyllä otan karkeamman kiven, eli mulla on 320 tässä valmiina. Niin katsotaan nyt sitten. Okei, eli tämä viiste on kyllä suora, eli sinällään tämä on vähän niin kuin ihan perus taltanterä, mutta tässä on muoto, niin joutuu lähteä vähän niin kuin hakemaan sitä, niistä terottaa, mutta on sen verran leveä tuo viiste, että siihen pystyy suoraan makaamaan. Katsotaan, sainko mä sitä ihan. Joo, kyllä tässä joutuu töitä tekemään, ei tämä nyt ihan tosta vaan mene, että koska mä haluan tehdä sen samaan kulmaan luonnollisesti, niin mä hyödynnän sitä viistettä siinä, ei lähetä mitä omia kulmia tekee. Eli tosiaan tämä on 320 kivi, vaikka mä tuossa sanoin, että tämä on pehmeätä, niin tästä joutuu sen verran metallia poistaa, että ei missään tapauksessa nyt liian karkea ole tämä. No niin, mä vaihoin nyt takaisin tonnikiveen, ja tilanne on nyt tämä. Mä siellä erotan noita hapsuja tuolla nyt, että reunassa on tavallaan nyt kierrettä vaikka kuinka paljon ylimääräistä, niin yrittäisi päästä niistä eroon nytten. No niin, nythän se käyttäytyy ihan eri tavalla tässä. Tämän pidemmälle tätä nyt tuskin on mitään tarvetta terottaa, eli periaatteessa nyt riittää yllättävänkin karkea terotus tähän hommaan. Vähän taustaa sieltä. Yritän vaan päästä niistä hapsuista eroon, mitä sinne terän suuhun on jäänyt. Vähän keikutellaan tässä tätä terän muodon mukaisesti. Mä sanon, että tämä riittää mulle, eli mä hyppään seuraavaan. Eli kokeillaan tässä toisessa vielä kuroma kuin 220. Mä näen tavallaan se ero, että kumpi ottaa nopeammin. Ja kyllähän tämä nyt ottaa tämä 220 reippaasti nopeammin kuin toi
Rockstarin 320, eli puree tähän metalliin. Eli tämä Kurmaku 220 on kyllä monesti noussut meikäläisellä semmoiseksi luottokiveksi, että jos ei ole mitään tietoa, minkälaista metallia se on, tämä terotettava esine, niin kyllä sille kannattaa tätä tarjota. Melkein kaikkien terien kanssa niin tuo kynsi on se paras tavallaan kohde, niin kuin tavallaan, että sä tunnet sieltä heti, että jos siinä on jotain epämääräisiä koloja, jota ei välttämättä niin kuin silmälläkään näe. Eli taas vähän huhtasin tonnikiveä ja viimeistellään tämä nyt kuntoon tässä. Tuntuu ainakin tuossa edellisen terän kohdalla, että tällä saa kyllä aika hyvin noin hipsut tuolta kärjestä pois. Ei ole tarkoituskaan nyt terottaa ihan täydellisesti loppuun saakka, vaan nyt kun menen seuraavalle mökkireissulle, niin on kiva nähdä, että mihin tämmöinen terotus riittää vai onko se vietävä niin kuin ihan täpöllä. Mutta tietysti tässä nyt vähän jo astuu kysymykseen, että monesti kun terottaa itse, niin se terä on parempi kuin kaupasta ostettuna. Okei, käydään nyt sitten vielä perinteisesti stropilla ja luxorivihreällä pastalla läpi tää. Eli tällä tavallahan mä nyt menen niin kuin käytännössä veitsen kuin veitsen. Muutama veto sieltä ja sitten vielä tausta. Aika hyvä verrattuna niin kuin alkuperäiseen lähtötilanteeseen. Tämä on todellakin niin kuin älyttömän helppo ja ennen kaikkea nopea tapa saada terä viimeisteltyä loppuun saakka. No en tiedä leikkaako tämä mitenkään paperia, mutta katsotaan. Eiköhän me tolla pärjätä.